Nyt ollaan Kopyn majakalla täällä Ristnanniemen länsipäässä. Tästä majakasta hetken kuluttua enemmän, mutta muutama sana Hiidenmaasta. Hiidenmaahan on karvan verran alle 1000 neliökilometriä iso. Se on Viron toiseksi suurin saari Saarenmaan jälkeen ja täällä asuu noin 9000 ihmistä. Täältä nuoria kyllä lähtee pois, mutta tänne on tullut ikään kuin sanotaan elintapa ihmisiä ja yllättävän vauraan näköistä seutua ja yksi mikä mua on yllättänyt täällä, niin aivan valtavan hyvä tiestö, hyvin hoidettu, hyvä kuntoinen. Näissä jopa kärrytiet on päällistetty. Tässä tienpidossa kyllä Suomi jää toiseksi, varsinkin kun ajatellaan näitä syrjäseutuja. Tämän Hiidenmaan ikään kuin epävirallinen pääkaupunki on Kärtla. Siellä asuu kai joku 2500 ihmistä ja siellä on myös lentokenttä, josta on päivittäinen yhteys Tallinnaan. Se matka kestää puolisen tuntia. Mutta nyt lupaamaani majakka-infoa. Tämä on ensimmäinen majakka ja ehkä kaikista mielenkiintoisin, jolla mä nyt käyn. Tämä on siis Kopyn majakka ja mulla ei ole ihan tarkkaa tietoa, koska tämä majakka on rakennettu, mutta noin 500 vuotta sitten hieman päälle. Hansa-aikana hansakauppiaiden laivoja tässä Viron saariston lähellä haaksi rikkoutui. Paljoja vaadittiin majakkaa ja ajateltiin, että rakennetaan saaren korkeimmalle kohdalle majakka. Sehän oli tietysti aika fiksusti ajateltu, että se toimisi sitten tuonne etelään, länteen ja pohjoiseen. Tästä majakasta on matkaa etelässä ja pohjoisessa suunnilleen pari kilometriä vähän vajaa merelle. Mutta tässä kävi sillä lailla, että ei huomioitu sitä, että tässä ympärillä on aika laajoja suoalueita ja sieltä nousi usein sumua juuri silloin, kun tätä majakkaa olisi tarvittu ja jouduttiin rakentamaan uusi majakka 11 kilometriä tästä länteen päin tuonne Niemennokkaan aivan läntisimpään osaan. Hiidenmaata Ristnan majakka. Me mennään sinne sitten seuraavaksi. Sen verran vielä, että tämä majakka on tehty kivestä pyramiiditekniikalla jo kuulemma alun perin. Se ei ole tietysti samannäköinen, mitä se 500 vuotta sitten on ollut, mutta tosiaan tämä paikka, mihin se tehtiin, on 67 metriä merenpinnasta tuo mäki ja sitten majakkaa muistaakseni 36 metriä ja tämä on Itämeren alueen korkein valon kannalta yli 100 metriä, onko se 102 metriä merenpinnasta. Ja monista lähteistä löytyy tieto, että yli 50 metriä korkeista majakoista tämä olisi kolmanneksi vanhin maailmassa. Mutta ainakin se on korkein tässä Itämeren alueella valon kannalta. Sen verran unohdin vielä mainita tästä, että tämä Hiidenmaahan kuului Ruotsin valtakuntaa. Hetkinen, mun täytyy vähän miettiä. Nämä ei ole nyt ihan mun muistissa vuosilleen, mutta noin 1550-luvulta sinne 1710 luvulle ja tämä oli täysin ruotsinkielistä aluetta ja sitten täältä siirrettiin tuonne Ukrainaan Dnieperjoelle tätä ruotsinkielistä väestöä, josta ne sitten ilmeisesti tuossa Stalinin aikana pääsi aika paljolti muuttamaan Ruotsiin takaisin näitä ruotsinkielisiä. Viimeiset ruotsia puhuvat, täältä on löytynyt joskus vuosisadan alusta, mutta täällä on paljon muistoja siitä Ruotsin vallan ajasta.
on kylän nimi, kuten Svinby ja muuta, varsinkin tässä nimistössä. Täältä sitten mennään Ristnaan, mutta lennätetään nyt hieman kopterilla tätä ympäri vielä. Tässä on ihan laillista lennättää. Mä olen tullut tänne Hiidenmaan läntisimpään osaan Ristnan niemelle, Ristnan niemimaan läntisimpään kärkeen. Täällä on Ristnan majakka, joka on meille säätiedoistakin merisäästä tuttu nimi, Ristna, ohutta yläpilveä ja niin edelleen. Tosiaan tämä Ristnan majakka ikään kuin rakennettiin korvaamaan tuolla lännempänä 11 kilometrin päässä olevaa Kopyn majakkaa, jota äsken kävin katsomassa juuri sen takia, että siellä oli aika usein sumuja ja silloin kun majakan valoa olisi tarvittu, niin sitä ei näkynyt. Tässä on tehty myös sellaista historiaa, että Ristnan majakan kanssa tämä tilattiin 1873 ja sitten tämä rakennettiin itse asiassa yhdessä vuodessa. Tämä tuotiin osina, valurauta osina Ranskasta ja hämmästyttävän nopeasti reilussa vuodessa kasattiin tähän Ristnan niemen nokkaa. Tänne on valtava hieno tie, vanhoja metsiä. Itse asiassa tapasin tuossa, mainosti itseään metsähoitaja, luonnonsuojelija, vanhempi mies koiran kanssa. Hän kertoi, että tässä Ristnanniemessä on Hiidenmaan vanhimmat metsät, ikimetsät. Sen mä uskon kyllä, kun mä katselin tuossa tien varressa. On täällä hakattukin, ei sitä voi kieltää niin kuin Hiidenmaalla muutenkin. Sen lisäksi Hiidenmaa on yksi suurin tai on suurin Viron yhtenäinen metsäalue. Sitä ei niin kuin ihan helposti
uskoisi, jos ei se olisi todella juuri niin. Täältä mä menen sitten vielä tuonne pohjoisrannikolle katsomaan mun mielestä erästä Itämeren alueen kauneinta majakkaa, Tahkunan majakkaa sinne Niemelle. Sitten mä saan nämä kaikki kolme majakkaa katsastettua. Tässäkään ei ole mitään lentokieltoaluetta, niin mä voin vähän lennättää kopteria, katsoa miltä tämä maisema näyttää ilmasta ja erityisesti miltä tuo majakka näyttää. Mä seison tässä viimeisellä kohteella Tahkunan majakalla, joka on täällä Hiidenmaan pohjoisosassa. Virossa on sanottu olevan 8 kulttuurihistoriallisesti arvokasta majakkaa. Me on siis nyt tämän jälkeen vasta 3 niistä käyty. Majakoiden merkitys merenkulussa on vähentynyt, ei nyt täysin loppunut, mutta kuitenkin lähinnä johtuu tästä merenkulkuelektroniikan nopeasta kehityksestä. Mutta samanaikaisesti tämä kulttuurihistoria, niin historiallinen merkitys on kasvanut ja onhan nuo majakat komeita rakennelmia. Tämän historia on sellainen, että Aleksanteri II, Venäjän tsaari, osti nämä tarpeet tehtaalta, metallitehtaalta Pariisin maailmannäyttelystä 1871 ja tuotiin tänne ja koottiin sitten täällä. Aloittiko se nyt toimintansa 1874, suunnilleen samoja aikoja kuin Ristnan majakka. Tämä on siitä mielenkiintoinen majakka, että sitä ei hahmota metalliseksi kuin aivan tästä vierestä. Siellä on kuulemma jotain tehty betonitäyttöjä sisällä rakenteiden vahvistamiseksi myöhemmin. Tämä taitaa olla tämä Tahkunan majakka Itämeren alueen korkein majakka, yli 43 metriä. Mä en nyt tästä ole ihan varma, 42-43 metriä, voi olla, että muistan väärin. Tää on erittäin hienolla paikalla,
Tämä on siis aivan todella upea paikka. Meri on heti tuossa takana. Se ympäröi tätä joka puolelta, paitsi etelän puolelta. Tuuli on yltymässä. Tässä alkaa olla ihan kriittiset tuulet sille, että voinko mä lennättää. Tässä maanpinnan lähellä kyllä vielä pystyy, mutta kun nostaa tuonne korkeammalle, niin toivotaan, ettei tuuli vie dronea mennessä. Mutta ihmiset, kiitos teille, että katselitte tätä kolmen majakan settiä täältä Hiidenmaalta. Kiitos.